Hello YouTube ja kaikki arvoinen kansa. Kaiken karvainen kansa. Mulla on ollut vähän taukoa tässä videoiden tekemisessä, kun ei ole ollut inspiraatiota ja ei ole ollut kyllä voimiakaan puuhailla nytten, mutta nyt on tulossa kaikkea kivaa, niin minä ajattelin, että me ollaan esimerkiksi ostettu taloa ja ollaan muuttamassa, niin minä ajattelin, että siitä vähän videoisin. Ja tänään meillä on tarkoitus lähteä minun siskon kanssa suppailemaan yksi joki läpi täällä Joensuun lähialueilla. Niin. Pääsette mukaan sekoilemaan. Vähän oli jännittävää jotenkin miettiä, että mitä ensinnäkin laittaa päälle ja mitä pakkaa, koska kumpikaan meistä mun siskon kanssa ei ole ikinä tehty tällaista. Täällä on nyt 15 astetta lämmintä, mut joki on vielä kylmä, eli sieltä hohkaa sitä kylmää vettä, se vesi hohkaa kylmää vielä. Ja niin jotenkin oli vaikea miettiä, että mitä laittaa päälle. Plus, että kaatuuko sillä suppilaudalla, että tarviiko minkä verran ottaa vaihtovaatteita. Niin oli vähän jännittävää, mutta saa nähdä. Kaadutaanko ja niin edespäin. Hyvä. Tervetuloa mukaan. Joo. No, mikä fiilis? Hauskaa. Vähän jänskättää. Ei mitään hajua mitä on tekemässä, mutta kivaa. Yrittänyt tai laiteta. Kiva lähteä vähän testaamaan. No, en tiedä. Pelottaa, että me rikotaan se lehti, jos se menee jonkun naulan päälle. Tähän on ihan oiva paikka. Tässä on metallikorikkeet. Mihinkä se joki sit niinku tuonne? Lähtee tonne. Joo. Ja mistä, mutta jostakin se. Niin, varmasti. Niin, tuohon. Eli se tää piti nyt laittaa alle niin. Niin se äiti halusi. No niin, minä on turvallisesti täällä vesillä, Sara tulee, jossa on kuvattu. Kyllä se ehkä pitäisi olla se kypäräkamera. Niin, tai se rintaremmi. Niin, no se on tuolla kyyssä. Hyvä, Sara. Se jää toi spyystä kiinni. Oli kerran kuivat housut. Mulla on ihan vähän vasta pylly märkä. Mulla on pylly vielä. Se kato isot niitten märäänkin. Totta. Niin. No niin. Let's go, lehmät. Navetta palaa. Katsotaan miten meidän käy. Me on karikassa. Niin. Meillä on operaationa nyt etsiä se kuja, miten me päästä siihen joelle, kun me ollaan nyt täällä Viinijärvellä. Mikä se joen nimi oli, minne me nyt mennään? Taipalejoe.
Tai Taipaleen joki. Nyt meinattiin meloa. Kato, me on näin perillä näistä asioista. Sitten jo opa sanoi, että siinä on niinku Siikakoski. Niin jo. Se on just se koski, joo. Tää ehkä on nyt se kyllä. On se tää. Eihän... Tossa on vielä tuo nopeusrajoitus ja... Ja nyt alkoi virtauskin ottaa enemmän. Huomaatko? Päivää. Mä eri taas eväitä. Mä just mietin, että kun otin niitä eväitä sitä kaupasta, että sit ne on tässä mustassa pussissa, niin me saadaan lämpimiä leipiä. Ja Ramon tiedä, käki pukkumaan ja oikein koivittaminen. Piti ihan Karjalan kunnolla laulun. Samalla kun polit. Niin. Eilen yöllä, joku yö tässä väiteltiin mun työkaverin kanssa siitä, että miltä kuulostaa toi eikö toi pulu? Onko se bulululululu? Se on semmonen... Joo. Se oli silleen, että se oli se, että tuo on käki. Sitten me oli vaan, ei ole käki. Että ei varmasti oo käki, että me ollaan... Että ei oo. Sitten se oli vaan, kyllä on. Käki? Me olin vaan, että tuo on kyllä ihan pulu. Sitten se ei uskonut minun. Joko se on ajettu tälle vuodelle? Aha. Se oli myös se vaijeri, että se niinku se turvaa. Mikä se?
Siinä on kalastettukin. Siinä virvelit on ojossa. Jes, kauan me ollaan tultu? 5 tunti ja 5 kilsaa. Olisikohan niin paljon? 4 ehkä. 4 okei. 4-5 kilsaa tultu. Ihan läpsyttelyä. Niin. Me ajateltiin, että me mennään tonne tai lainataan jonkun laituria, jos se on vähän niinku asumattoman näköinen. Se on tossa kohdilla jossakin. Niin pidetään pieni evästauko. Ja voi ihailla, kun Sara rönäsee sinne ekana, niin katoo mikä taktiikka olisi hyvä rantautumiselle. Jos se on asumaton. Apua! Ei, tää virta vie minut. Tuosta ylä. Tuosta ja... Tuonne. Nyt jos kaadun, niin kyllä sanon. Niin se tuon sinne. Kerroppas fiilikset. Hyvät fiilikset. Vähän semmonen... Ja hyvä vähän evästellä, mutta vähän semmonen ei ole hirveän kotoisa olo toisilla laiturilla. Ja kiva lähteä katsomaan minkälainen se koski on. Tää on ollut niin läpsyttelyä nyt tähän asti, että pitää vähän saada adrenaliinia. Se on pari minuuttia ja se on ohi. Jos ei kaaduta. No niin, nyt me ollaan semmosessa paikassa, että meidän pitäisi päättää, että lähettäisikö me tuonne, missä ei ole koskea, vai kosken suuntaan, niin tulimme siihen lopputulokseen, että meillä on vain, että lähdetään koskelle ja Saran sanoja lainaten, että jos, että miten se... Yksi elämä, niin pitää se kokeilla ja jos se elämä päättyy nyt tähän koskeen, niin hyvä elämä se on. Niin. Kerran elämässä tämmönen pitää tehdä vähintään ja jos elämä siihen päättyy, niin se on ollut hyvä elää. Kiva! Vähän jännittää! Onneksi on pellarit. Kypärä ei. Kypärää ei. Onneksi Sara on sairaanhoitaja. Ja onneksi minä en. Siis nyt minua vähän jänskättää. En tiedä, joo. Mittaria. Tossa on ainakin kivi. Karille! Meikä jumis! Taaksepäin se lähtee.
Apua, siis tää on oikeesti vähän horror! Taas! Älä jää! Älä jää! Jänskättää, jänskättää! Apua siis. Tää vesi ei oo mulle tämmönen mikään paras elementti. Apua! Elossa! Ja nyt lähti talviturkki! Sitten käydä kyllä vähän rannassa. Oli tuo vähän turhan kova koski tää. Joo. Mut Sara löysi sen vesipullon. Onkin sen tuolta ja nyt äkkiä sitten autolle ja vaihtaa kuivat vaatteet. Mä en tiedä, se muuten ollut, kun oli eväät tarttu kiinni aina, niin tää lautahan ois mennyt. Seli. No ois se kyllä varmasti. Se tökkäs silleen, että se eväät tökkäs johonkin kiveen ja sit se, joo. Se ois tuo. Oisko se kuitenkin tosta tullut? Vesipullo kävi laskee koske. Niin myökin. Koko koske. Kohta ollaan perillä. No niin. Nyt on rantauduttu. Perillä ollaan. Selvittiin hengissä. 3,5 tuntia me saatiin tehtyä lorvittua. Jep. Ja nyt, Päivän vietä. ja nyt on selät kippeenä kun on istuttu. Kiitos Sara. Kiitos.
oltiin ja